VTV:han jätti tämän hakemuksen semmoisena ajankohtana, jolloin ydinvoiman suosio varsinkin länsimaissa oli ihan pohjalukemissa. Ja kun tämä hakemus jätettiin, niin Suomessahan oli jo pitkään käyty ydinvoimakeskustelua, niin se sai todella uutta vauhtia tästä hakemuksesta. Ja esiin nostettiin muun muassa semmoisia asioita, että Suomen, jos rakennetaan uusi ydinvoimalaitos, niin se aiheuttaa merkittävää imagohaittaa Suomelle. Ja sitten myös nostettiin esiin tietysti muita tuotantotapoja, joilla se ydinvoimalaitoshanke voitaisiin korvata. Ja niistä päällimmäiseksi nousi sitten maakaasuun perustuva vaihtoehto. Erilaisten gallupien mukaan niin eduskunnassa vastustajien ja kannattajien lukumäärät oli kutakuinkin ihan muutaman kansanedustajan tarkkuudella tasoissa. Ja sitten loppujen lopuksi ehkä pienenä yllätyksenä tuli, että se enemmistö oli ydinvoiman kannalla niinkin suuri kuin mitä se oli, 107 kansanedustajaa. Niin TVO perusteli hanketta 4 argumentilla. Ensinnäkin se tyydyttää osaltaan sähkön lisätarvetta ja korvaa vanhoja poistuvia voimalaitoksia. Ja toiseksi se mahdollistaa yhdessä uusiutuvien kanssa Kioton velvoitteiden täyttämisen. Ja kolmanneksi niin uusi ydinvoimalaitos turvaa vakaan ja ennustettavan sähkön hinnan. Ja neljänneksi vielä se vähentää riippuvuutta sähkön tuonnista. Minun käsittääkseni perustelut on ehkä korostetumminkin voimassa tänä päivänä. Mä olen tietysti iloinen, että voimalaitos on nyt valmistumassa ja uskon, että TVO saa sitkeän työnsä tuloksena tästä laitoksesta todella hyvän laitoksen, joka tuottaa sähköä tästä eteenpäin monen vuosikymmenen ajan. Mä haluan esittää parhaat onnitteluni tästä suorituksesta TVOlle ja kaikille projektiin osallistuneille. No, se merkitsee sitä, että meillä on kohta verkossa tosi paljon puhdasta sähköä, joka tulee erittäin kipeäseen tarpeeseen. Ja mulla on semmoinen tarina, että kun mä olin Suomen Areenassa jokunen vuosi sitten, niin pääsin sitten käymään Olkiluodon työmaalla. Ja myös niissä paikoissa, missä ei ehkä sit ole hirveän terveellistä olla sitten nyt enää, niin se on ollut kyllä tosi kiinnostavaa nähdä ihan miten tollanen rakentuu, vaikka siinä nyt vähän sitten kestikin, mutta pääsi, että valmista tuli, niin oli kyllä hieno kokemus. No se merkitsee tosi paljon. Tällaisena aikana niin tämmöinen energiaomavaraisuus korostuu ja tietysti riittävä energiasaanti, omavaraisuus ja päästöttömyys on tämän päivän asioita. Ja ne ei ole pelkästään ilmasto- ja ympäristökysymyksiä, vaan nyt on kyse myös turvallisuudesta. Se voin sanoa, että nyt jos koska Olkiluoto 3 tarvitaan. Kyllä todellakin se valmistumisen ajanhetki on tärkeä, kun juuri keskustelemme tästä kokonaisturvallisuuden tilanteesta ja myös kotimaisen energian saannista ja huoltovarmuudesta, niin tämä on mahtava aika. Siitä on jokuisia vuosia aikaa, jo sitten kävin Mauri Pekkarisen kanssa tutustumassa sen reaktorirakennukseen. Siellä päästiin vielä sisällä käymään ja nyt se on valmis, niin on tosi hyvä, kytketään verkkoon, niin erinomainen asia. Ja oikeastaan omasta puolestani toivotan hyvin energistä ja turvallista tuotantoa koko Olkiluodon alueelle. Suomi tarvitsee puhdasta kotimaista energiaa ja tämä on tällä hetkellä tärkeämpää kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Meidän on pakko päästä irti venäläisestä energiasta. Me emme voi rahoittaa Venäjän sotaa, tuhoa Ukrainassa. Vaikka päällimmäisenä mielessä on sota Euroopassa ja turvallisuus, niin samaan aikaan meillä on myös muita isoja haasteita. Ilmastonmuutos ei ole hävinnyt mihinkään ja myös ilmastonmuutos edellyttää puhtaita ratkaisuja. Ja siksi tervehdin ilolla Olkiluoto 3 alkanutta sähkön tuotantoa. Puhdasta kotimaista energiaa, puhtaampaa tulevaisuutta. Olkiluoto 3 tuotanto tulee vähentämään tuontiriippuvuutta erittäin merkittävästi. Ja se on tärkeää tänään, kun me pyritään irti tuontiriippuvaisuudesta. Olkiluoto 3 on ollut myöskin pitkä projekti ja myös minulla on ollut mahdollisuus olla mukana siinä ihan alusta lähtien tavalla tai toisella. Ja on todella hienoa nähdä nyt, kun hanke valmistuu. Olkiluoto 3 merkitsee, että se on valmis vihdoinkin. Tätä sähkötuotantoa tarvitaan. Tärkeää on myös ydinenergian jatkorakentamisen kannalta EU:n taksonomia-säädöstö ja että tästä
saadaan riittävän pitkä sitoutuminen tästä siirtymäajasta, että ydinvoima hyväksytään sinne päästöttömien energiaratkaisujen palettiin, jotta sijoittajat uskaltavat jatkossakin sijoittaa ydinvoimaan. Tulevaisuuden sähköjärjestelmänhän pitää olla vähän niin kuin unelmavävy. Sen pitää olla varma ja luotettava, sen pitää olla siisti, sen pitää olla joustava ja älykäs. Ja kyllä tämmöinen päästötön perusvoima siis sopii siihen aivan erinomaisesti. Mun on pakko sanoa tästä hankkeesta, että tämä on kyllä itselleni erityisen tärkeä. Ja mulla on ollut mahdollisuus seurata tämän hankkeen vaiheita oikeastaan sieltä alusta asti. Satakuntalaisena kansanedustajana olen tietysti erityisen iloinen, että hanke valmistuu juuri Olkiluodossa ja on myös niin kuin koko tämän hankkeen ajan tuonut paljon hyvää, paitsi aluetalouteen, mutta myös voisi sanoa, että näin kulttuurisella tasolla, että esimerkiksi monikulttuurisuutta paljon lisää myös meille sinne Satakuntaan. Erittäin hienoa, että ollaan nyt tässä vaiheessa. You serve each other, but not all states are gone.